Moi ja tervetuloa uuden Routti Glory-jakson pariin. Tänään sitten tähän alkuun tehdään SPC, eli mä nyt niin nopeutettuna. Mä tein tuossa aikaisemmin pari SPC, tein ekana alku SPC ja sitten tein myöskin pari isompaa päkkiä. Eli mä otan tänään myöskin mun isommat paketit tähän mennessä. Hei, jos mä sitten viimeksi tsekkasin missä ekana, siinä on vähän treidausta ja muutenkin. Mä tein niin koko RTG soittelusta videon kuvaukseen ja jos saat sitä videossa 500 tykkäystä, se on mahtava juttu. Tilaa myös kannustat vielä uusi täällä ja eipä siinä. Eli tosiaan mä tein noita tässä aikaisemmin ja samalla kun tää pyöritään SPC-juttu taustalla, niin mulla on myöskin pari kysymystä. Tai mitä te kysyitte, ja vastaan niihin tällä videolla tähän alkuun, ja siirrytään myöskin äänestä niin kuin live-tilaan myöhemmin, tästä avataan ne paketit ja näin poispäin, mutta alkoon tätä SBC:tä, ettei ne kannan alku SBC:tä, mä teen pari tossa niitä isompia, niitä advanced SBC:tä myöskin, mutta hei, eka kysymys menee näin, eli on Suomen paras FN-pelaaja, nimistä käyttää, hieno nimi by the way, kuitenkin, eli mitä sitten, kun pääset sun RTG:ssä ykkösdivariin, no siis ensinnäkin, tänä vuonnahan ei ole silleen niin kuin divarita samalla tavalla, on periaatteessa, mutta siis niin kuin ei online sisyssä, vaan se on niin kuin Division Rivals nykyään, on siinäkin ykkösdivari, mutta se on vähän erityyppinen juttu, ja vasta mitä tapahtuu, kun mä pääsen ykkösdivariin, jos pääsen, niin ei mitään siis erikoista silleen niin kuin, että ei tää sarja pääty siihen, että tää ei ole mikään Road to Division vaan, tää on Road to Glory, tää on mun pääkäyttäjä, mä saan tehdä täällä mitä vaan, mä voin niin kuin palata Foot Champsia, Division Rivals pelejä, Squad Battles, treidata, mitä kaikkea, ainoa juttu, mitä mä en tee täällä on käyttää rahaa tällä käyttäjällä, että mä käytän Xboxilla rahaa. Niin jollekin oli epäselkeitä vieläkin niin se mun boksi ja pleikkasysteemi, niin mulla on Xboxilla käyttäjä, jolla mä teen myöskin videoita, jolla mä pelailen erityyppisiä videoita, mutta, ja käytän rahaa, mutta tää on se pääkäyttäjä, tää on RTG, täällä käytän rahaa, mutta täällä tulee enemmän videoita ja näin pois. Mä palasin molemmilla konsolilla kuitenkin tänä vuonna FIFAa, ja mitä tapahtuu, kun mä pääsen ykkössivariin, niin ei mitään erikoista, että tavoite olisi jatkaa tätä sarjaa niin loppuvuoteen, niin koko FIFA 19 ajan, tai ainakin sen ihan lopuille asti, mutta jos te ette tykkää tästä tarpeeksi, tai jotenkin niin tuntuu, että en mä itse tykkää tämän tekemistä, sit niin kuin, ei varmaan, mutta ainakin alkuun on hyvällä, alun te olette digannut tästä tänään, niin digatkaa jatkossakin ja katsokaa, niin hei, kyllä mä tätä teen niin kuin mielellään, jos vaan niin kuin oma mielenkiintokin säilyy tässä. Päivän toinen kysymys menee näin, eli jengi puhuu, että web-appissa tai mobiilisovelluksessa, eli tässä tapauksessa niin kuin Companion appissähän se on nimeltään, niin kuitenkin saisi päivittäin jonkun palkinnon. Itsellä ei ole tullut mitään, itsellä ei ole tullut minään päivänä. Miksi? Vastaus siihen on se, kannattaa lukea ne tekstit, mitä siihen tulee, eli tosissaan, tuohon tuli web-appinkin tuli niin kuin teksti, että tosissaankin tällä hetkellä jotain niin kuin ongelmia IEllä, niin sen takia niin kuin niitä nyt tällä hetkellä tulee niitä palkintoja tosissaankin, että niitä alkaa tulemaan taas jossain vaiheessa, en tiedä koska, en työskentele IEllä, en tiedä tällaisia informaatioita, mutta jossain vaiheessa kuitenkin, mutta tällä hetkellä siis sä et saa niinku daily giftejä, mutta kyllä niitä alkaa varmasti tulemaan taas tässä, veikkaisin, että ensi viikolla ainakin tulee ehkä, tää on veikkaus, ei sen enempää, pelkkää spekulointia ja web-appissa on hankala silleen niinku kuvata silleen, kun esimerkiksi nyt mulla on niinku facecam niin coinsien tiellä, mut kun mihin heittää facecam? Vasempaan yläkulmaan se on siellä vähän nihkeä, oikeassa alakulmaan se olisi nyt tässä noitten pelaajien tiellä, mut luojan kiitos me päästään kohta tosissaankin konsolin puolelle, että tiistaina pääsee pelaamaan pleikallakin, jos oot ennakkotilannut niinku joko, mä en muista mikä, oliko se Champions Edition, tai niitä on kaksi eri edition, millä pääsee niinku pelaamaan tiistaina jo. Ja mä pääsin siis pelaamaan tiistaina konsolilla. Sitten tulee niinku draftia. Mä pelaan siis draftia. Mä teen draft-sarjan niinku, nyt se on oikeesti Full Draft to Glory. Että niinku se on ilman coinsia, ilman pointsia mennään myöskin. Kun tällä käyttäjällä tulee draftia vähän niinku symbioosistaman RTG kanssa. Niinku tavallaan se drafti on osa RTGtä, mutta se on eri sarja periaatteessa. Mutta samalla käyttäjällä, koska mä teen draftia pelaamallekin voittoa, niin totta kai mä hyödyn siitä samalla tällä käyttäjällä. Mä pelaan draftia tällä käyttäjällä, mä pelaan tällä kaikkea. Siis tää on se mun pääkäyttäjä. Ja niinku, että tässä mä ostan niinku pelaajaa vähän tsiikailla, eli me tehdään tänään niin venatkaas, mitkä niitten nimet on, me tehdään kaksi SBC:tä, tää toinen te näette tässä videossa ja tai siis te näette molemmat tässä videossa paketit, mutta te näette toisen tässä gameplay-aikana, mutta siis me tehdään League of Nation Hybridist toi eka, ja sitten me tehdään myöskin Hybrid Nationsista toi eka, että kahdesta eri tästä Advanced SBC:stä niinku tehdään ekat, niin sitten on monesti Premium Code Player, pekin 25K packi, avataan ne tänään myöskin tässä kohta. Tätä jälkistysklippiä on vielä pari minuuttia, minuutti kaksi aikaa jäljellä. Eli tossa vähän hahmottaa, että mikä olisi niinku halvin laitapakki, ja joudun tässä snaippaamaankin itse asiassa RP:tä. Mutta mun tässä on just RTG:ssä kyse, mä tykkään tällaisia jaksoja, että mä niinku vähän höpöttelen päälle, gameplayn päälle, ja niin vastaan tämän kysymyksiin, ja sit live-packeja, live-gameplaytä. Tätä mä haluan tehdä jatkossakin, että totta kai nyt niinku vähän web-appilla on hankalampi ollut tehdä tietynlaista kontenttia, mutta kohta ensi viikolla, tai siis tää tulee maanantaina, niin tällä viikolla jo päästään, mutta siis mä koetan tätä sunnuntai-illasta, ja
Mikä on muuten teidän MP? Olisiko tää hyvä, jos nää RTG aina aamuisin, eli arkisin 7:00, kun se aina aamulla videoin, olisiko tää RTG hyvä silloin aamuslotille? Että aamulla 7:00 videolla voitte joka herätä siihen tai katsoa myöhemmin, jos teihin aamulla katsoa. Ja sit viikonloppuisin 9:30. Mä ainakin kallasin, että jos joka päivä RTGtä teen, niin tää voisi olla niinku tää aamuslotti. Sit se iltavideo olisi. Eli se on 5:30 tuntavirossa niinku drafti, ja kun mä saan vaan draftia tällä käyttäjällä, ja sitten se välivideo on joku X-video, pakettiavaus tai jotain muuta sarjaa tai jotain, mitä mä keksinkään siihen. Mutta kuitenkin, niin kuin näette, nyt kuitenkin täyttää tuo ehdot tosta Exchange Players, ja se on tehty, eli 25 comeback tuli sieltä, ja eipä siinä. Nyt sitten siirrytään niinku live-kommentointiosion pariin seuraavaksi. Eli täällä ollaan jälleen kerran web-appissa tosissaankin, ja pieni tilannekatsaus. Eli mä myin ne millerit, mistä mä puhuin jo viimeksi, kun mä tuun niinku myymään ne. Jos et tiedä, mistä mä puhun, niin tsekkaa viime jakso edelleenkin. Anteeksi, ei millerit, kun toi lallanat siis, sori, meni sekasin. Niin kuitenkin myin ne kaikille, että 17 sold. Eli kaikki on myyty, eli lallanat on kaikki myyty. Myin osan, sain myytä vielä tonnilla, osan 900 coinsia ja sitten loput 850. Tein kuitenkin profittia ihan jokaisesta, jotka mä myin totta kai vielä enemmän ylihintaa, että niinku ihan hyvät profitit tuli tälleen niinku alkuun näistä lallanoista ja sitä kautta teinkin noita SPC:tä, eli lallanat kaikki myyty, sit mä myin myöskin tämän, että mä ostin tätä SPC:tä varten, tai jos ei mä tarvitse, tai tää ei niinku käykkä siihen yhteen SPC:hän ja sit mä myin se sama hinta, eli tein 20 coinsia verotappio, big deal, ei. Ja nyt mulla on vielä, kun nää on myyty, mä tein 2 SPC:tä, mitkä on avaamatta ne paketit, niin nyt mulla on vielä sen jälkeen, mä piilotan tuossa nopeasti facecamin, niin kuin näette, niin mulla on vielä 1000 coinsia plus mä astin 2 uutta pelaajaa klubiin, joita mä en vielä paljasta, mutta sellainen vinkki, että se toinen pelaaja on no en kerro maata enkä liikaa, mutta se on aika varma Team of the Week pelaa ensi viikon lopuksi. Se ei ollut sijoitus, mutta se oli, tai mä en sitä sijoitus mielessä, mutta se tuplas hintansa suunnin piirtein jo tossa, niin kuin se kun mä astin sen, koska se pääsee Team of the Week todennäköisesti, ja se on aika kova kortti. Et mulla on pari uutta pelaajaa ostettu mun tuleva aloitustiin, mutta niistä ei sen enempää vielä puhuta kuitenkaan, mutta siis mä käytin myöskin coinsia niihin, no tässä sitten lisäksi, eli ja hyvällä mallilla tällä hetkellä. Otetaan nyt kuitenkin facecam takaisin, meinas unohtua se, eli noin. Eli tuossa voidaan nyt poistaa tää niin kuin transferlistan nää myydyt paat näitte tosta noin, clear sold. Ja sitten mulla on toinen SPC vielä tekemättä, tai siis niinku mä ostin pelat, mutta näytti tuossa videolla, eli mulla on täällä vielä tämä Hybrid Nations. Niin täältä mä tein myöskin tällaisen tiimin sitten siihen. Nää makso molemmat noin 5K, nää Premium Code Players Packista, tai nää niinku SPC, eli Footpinista näkee niin kuin jonkin verran hintoja ja vähän vinkkejä, mutta ei katsota suoraan mitään ratkaisua, kannattaa vähän niin kuin soveltaa, koska aika moni Footpin vaikka niin kuin bronssi tai hopea aika kallis, koska niin kuin jengi käyttää just niitä. Mutta tässä on kuitenkin mun tää SBC tehtynä. Tästä vielä submit, saadaan uusi Premium Code Players Packi. Ja sitten on niitä mun kaksi isointa packia, tämmöistä mä avannut tässä Fifassa, Exchange, kyllä. Ja näin sitten claimataan tosta vielä toi. Ja sitten mennään storeen. Meillä on täällä 2 code playersia ja yksi myöskin 2 pelaajan päkki, mikä tuli myöskin yhdestä SBC:stä, mitä mä tossa tein. Eli avataan tää nyt tästä ekana. Täältä ei odota mitään, mutta katsotaan mitä tää tulee. Sieltä tulo. Informi! Ei voi, lasokka! Oi, oi, oi! Otan untradeable, mutta silti. Vitsit, kun se on ollut tradeable. Yes! Meidän eka kunnon RTG-nosto web-appillä. 2 pelaajan päkki. Sitten ihan normi 2 pelaajan päkki. Ei semmoinen edes niinku 2 rev-pelaajan päkki. Inform lasokka. Kyllä tää on silti johonkin SBC relevantti myöhemmin ja Sosa tulee jo emme sieltä mitään, mutta siis what up? Ihan random aloitus SBC:stä Inform lasokka. Onko parempaa alkua RTG:lle? No on, mutta kyllä tää silti mulle passaa. Yes, yes, yes. Loistavaa. Itse pelistä ei mikään älytön kortti, 5-5 pace. Mut on tosin 82 shooting, 84 physical, okei, menettelee, mutta en tiedä tuunko käyttämään. Mitkäs on vaikkapa weak foot ja skillit on, tsekataan tosta footpinista. Normikortti on hopee, sillä on Ason kakkos Bundesliigaakin, okei, näitä weak foot kantaisen skillit. En tiedä tuunko käyttämään, mutta SBC:tä kun tarvii informia, niin avot, tuun säästämään tossa, eli tottakai klubi, yes, meidän eka inform nosto. Se tuli aivan täysin randomilla, niinku, en mä tiedä mistä se iski. Noinkin pienestä paketista kyllä lupaa hyvää niinku näittenkin varalta. Ja sitten muuta kuin eka Premium Code Players Pack auki. Tuleeko tää tätä vielä parempaa kuin se informi? Katsotaan, please. De Vrij, okei, 84 De Vrij. Ja Jack Butler, no se on tosin championshipissa, okei. Tällainen eka Premium Code Playersi, ei mikään kaikkein paras. Taulu olisi ollut kuitenkin, jos taisi niinku konsolilla, mutta De Vrij, 84 Reiter toppari, Interin toppari. Ei mikään nopein, et vaan 6-8 pace, mutta 86 defending on kova. Physical aika keskiverto, dribbling ja passing keskiverto. En usko, että hirveästi myy kuitenkaan. Joo, ei mitään älyttömiä niinku älyttömiä masseja saa tästäkään, että noin
3000 tonnia. En tiedä, kannattaako edes säästää vai ei, koska joo. Siis kasinosta kyllä varmasti myy jossain vaiheessa enemmän kuin SBC. Mutta tuskin tulee heti alkuun tosiaan DeVrayta vaadittavia SBC:tä kuitenkaan. Voisi ehkä fiksua myydä tää nyt ja sijoittaa ne rahat johonkin toiseen pelaajaan sitten, mikä voisi ehkä niinku nousta paremmin FIFAn alussa. Mä funtsin tätä. Ehkä myyn, ehkä en, mutta okei toi. Mut sit Patland ja varsinkin tää Nakamba oli kyllä aika heikko. Oikeastaan periaatteessa voidaan Nakamba discardaakin ja niin kuin koittaa sijoittaa konsit paremmin. Sitten non-reo-pelaaja Remi Cabella, Carrillo, Reinet, Amavi, Manchani, De Thomas myöskin. Onko tää Reali omistuksessa vielä? Ainakin on pelannut Realissa aikoina, ainakin Castillassa. En muista, onko ykkösjoukkuepelaaja. Sitten Andre Simoes Skrihi, mitä laustaan kuitenkin, sitten Tonio Garcia. Okei, näistä joku voi myydä SBC:n takia enemmän vaikka joku Remi Cabella, mutta en sitten tiedä, ne pitää tsekata vielä tarkemmin sitten myöhemmin. Mutta joo, tosta vaan klubiin kaikki. Ja sit vielä toisen premium cardpressin, please. Joku parempi kuin DeVray. Come on EA, come on EA. Nyt, anna mulle joku hyvä. Hyvä aloitus RTK. Mä paketti jo Inform Lasokka täysin randomisti, mutta tästä vielä joku huikea pelaa olisi niin, niin mahtavaa. Mitä sieltä tulee? Tästä ja totuuden hetki. Tuleeko mitään hyvää? Come on! Inform Xhaka! 2 informia! Let's go! Ja Laporte! Ja Alan samasta! Kyllä! Tää on mun paras FIFA 19 paketti. Okei! Okei! Tää on loistava alku RTGlle. Alan nimittäin myöskin aika biisti. 75 pace, 82 defending, 80 physical, 81 dribbling, 76 passing. Sit Laporte. Kuitenkin Cityn kaveri voi olla kysyntää, ei toki vissi hirveän, joo, ei oo mitenkään kallis, ei oo mitenkään kallis missään nimessä, reilu pari tonnia vaan. Voi vähän nousta julkaisun aikaa, mutta tuskin mitään älyttömiä, koska let's face it, ei tää oo mikään paras toppari, että 6-5 pace, ei niinku ekana käytä tollaista topparia. Alan sen sijaan, mä en tiedä onko se kallis vai ei, tsekataan. Okei, ei mitään älyt, 5K näyttäis menevän kuitenkin, ja info 4,5, okei, pikkusen tarkennusta. Tääkin voi nostaa pikkusen julkaisuaikaa, nimittäin varmasti haluttu prassi, tai sit mun tiimi, mitä siitä tulee olemaan prasseja, sen verran kerron vaan mun aloitustiimissä. Sit kun vaan tehdään se, mut sit vielä Arsenalin oma äijä, Inform Xhaka. Vitsit, mä tykkään näistä uusista informien kuvista. Et mä en oo mikään suuri fani näitä niinku normikortin designia, mutta nää informit, näissä ei onnistu. 2 informia tänään, ihan aika basic paketeista kuitenkin. Xhaka on Team of the Week 1 informi. Et voi olla myöhemmin arvoa, en tiedä myynkö vai säästänkö sijoitusmielessä vai mitä mä teen. Mitä sun mielestä mun pitäisi tehdä Xhakalle? Pistä kommenttia alas jotain MP:tä tästä näin. Mut olipa melkoinen premium code players, kyllä tää niinku kelpaa, et kuitenkin hyviä nostoja. Eka oli vähän nihkeempi, että sieltä tuli vaan se DeVray, mutta täältä tuli kuitenkin Alan, joka voi olla enemmän vaikka se joku 10K-lappu hyvinkin, sit kun peli julkaistaan pleikalla. Laporte ehkä nousee pikkusen, ei tuskin hirveesti kuitenkaan. Tää on ihan roskaa. Tai no on tää nopee, tää oli vielä totsikin, muistaakseni tuolla Rest of World Totsis tais olla. Mutta siis niinku silleen, niinku arvonposta ei tuskin myy mitään. Eikö tää, onks tää Serie B vieläpä vai onks tää Serie, eikö se on Serie A nykyään, niin toi nousi. Okei, no en mä sit tiedä. Onks tää jotain arvoakin? Ei. Nopee kaveri, mut ei silti kysyntää. Mut Xhaka. Tää on meidän eka tradeable-informi, ei eka informi kuitenkaan. Mä en nyt viitti mennä, tai no mennä, venatkaa, kun mä en halua spoilata niitä kahta paljon, mitkä mä ostin aikaisemmin, niin mä nopeasti heitän nää klubiin, sit mä heitän ne 2 äijää, jotka mä ostin aiemmin mun aloitustiimiin, ne transferlistalle, ja sit mä heitän nopeasti klubia ja tsiikalle, ja päivitellään vähän vielä tilannetta, mutta mä oon kyllä tosi tyytyväinen. Ja siis täällä on vaikka mitä tekemättä vielä, että niinku nää pitää tehdä loppuun. Nää kolme SPC on kaikki niinku vörttejä todellakin. Ja haluatteko, että mä teen huomenna vielä uuden RTG-jakson, nimittäin mä teen huomenna vielä webpäpiltä, sit mä en tee. Nimittäin keskiviikkoa musta tulee uusi RTG-konsolilla. Sit mä pääsin niinku tiistain palaista tuon keskiviikkona ulos. Mutta haluatteko te huomenna vielä webpäpillä, että mä kuvaisin yhden jakson vai ette? Pistäkää kommenttia. Mä voin tehdä vielä yhden jakson täällä tai sitten mä teen vasta konsolilla. Se on ihan teidän päätös. Ja tosissaankin mä vaihdoin tämän nimen nyt silleen, että kun se viimeksi mä sanoin, että #0.5 onkin nyt #1 tai #2 ensi jakson #3 ja näin poispäin, koska se #0.5 oli vaan typerä nimi mun mielestä. Mä en tykännyt sitä yhtään, niin mä vaihdoin se ykköseksi ja näin poispäin. Se nyt ei ole mitään, mihinkään muuhun vaikuta kuin niinku nimeet. Ei se sisältöön vaikuta mitenkään, mutta hei, tsekataan mun klubi. Mä eka teen sen tai heitän ne 2 ajan listalle ja näin sitten. Tsekataan nyt se. Eli tässä tosissakin vielä players ja sitten täältä löytyy Laina Pogba, sitten on Inform Xhaka, DeVray, Lucas Leiva, Laporte. Mulla on Serie A-takin tällaisia ihan jees pelaaja. En tiedä, teinkö Serie A-painotteista tiimiä, mutta on mulla niinku prassekin, niin kuin Lucas Leiva ja Alan. Ei hassumpaa. En mä tiedä, onko tää Leiva niinku niin käyttökelpoinen pelaaja. Kuinkas pitkä Lucas Leiva oli, venatkaas mä tsiikaan sen vetosta footheadista. Se on vaan 5'10", okei. Statsit.
en mä oikein tiedä. Tosi hyvä se on katkomasyöttäjä, 87 part interceptions. Mutta mikä kaikkein vahvin kuitenkaan, medium high, tupla kolmen tähden, keskiverto, mutta ei mikään paras. En tiedä näkääkö käyttöön mun tiimissä, sitä täytyy funtsia. Sitten on tosissaankin Patlandia ja näin poispäin. Non-repal on myöskin jonkin verran. Voisin tehdä vaikka yhden gold upgradeikin, mutta se ei ole kyllä musta fiksua niinku tälleen RTK-lähti lähteä mitään gold upea tekemään. Sitten myöhemmin vasta kun enemmän coinsa, voi niinku vähän niinku peleilläkin coinsilla osittain, mutta ei, vielä ei mikään gold upgrade tuu niinku kuulonka tällä käyttäjällä, mutta ihan hyvin etenee kuitenkin, vielä päästä konsolka pelaamaan, meillä on kuitenkin tonni coinsa ja on kaksi informia, yksi on tradeable ja se on Team of the Week yksi informi ja sitten toinen löytyy täältä vielä. Perältä löytyy se Inform lasokka. Ja jos vaatii tuossa joku SBC, mitä mä haluan tehdä, niin informia, niin tää sinne vaan niinku suoraan, koska tää on punnisikka kakkosesta. En mä tottuisi käyttää tätä ikinä, tai joskus supersapina ehkä, jos tarvii target-miestä. Mutta tänä vuonna muuten, mitä on nyt ainakin EXSillä pelannut Fifaa, niin puskut on OP, joten kuin pitkä tää kaveri oli? Koska mä aloitan, että se on aika pitkä. Jotenkin näyttää, venatkaa, mä kirjoitin väärin sen. Ainakin näyttää aika target-hyökkää, että se on 189, joo, niin mä ajattelinkin. Ja ihan yes jumping, loistava heading. Et joku target hyökkäjä supersap, miksei? En mä sit tiedä, en mä niinku muuta käytöä tällä näe kyllä muuta kuin niinku SBC käytöä totta kai myöhemmin. Ja niinku se on vahva taan ja ihan hyvä finishing, loistava shot power. Kumpi jalkanen, tää oli oikea jalkanen, mut weak foot oli hyvä. Ei mikään skillaa ja missään nimessä, mutta ehkä tuolla on käyttöä pelisti tai ainakin sit niinku SBC:tä. Et oli toi niinku tosi kova nosto tästä niinku kahden pelaajan päkistä. En mä odottanut niistä yhtään mitään, niin ylitti kyllä ei odotukset, ylipäätään sitä paketeista niin kyllä maistuu. Ja mä varoitan jatkaa SPC-pakettien tekemistä. Ehkä tein huomiseksi niitä teille tai sitten vasta myöhemmin. Täytyy tsiikailla, että mitä mä nyt tästä teen. Pikkuhiljaa on myöskin coinsia aloitustiimiin. Tai no nyt on tonni coins, mutta kun mä myyn pelaajia pois, niin alkaa olla massia aloitustiimiin, kestä päästä aloittaa niin FIFA-konsolilla. Ja ai että, sitä mä venaan. Mutta kuitenkin, tää video on nyt tässä, eli jos sä pidit tästä videosta, droppaa ihmeessä tämän videon tykkäys. Tällä myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä koko RTG-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niinkään tsekata. Klikkaita, seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolla alhaalla. Se ois moro!